Moi. Ihanasti ilta-aurinko paistaa tähän tuolta oksien takaa. Hei, tällä videolla mä ajattelin kertoa, miten mä hoidan ja oon hoitanut mun hiuksia silloin, kun ne oli pidemmät. Ja näytän noita tuotteita ja höpöttelen mitä käytän yleensä. Mutta jos et ole vielä tilannut, niin klikkaa tilaa, tykkää, kommentoi. Kiitos, kun olette siellä. Jep, mun hiusten hoito. Samppoilla ei ole hirveästi merkitystä nyt tässä vaiheessa mulla ollut, kun mä oon käyttänyt hennaa. Ottakas mä käyn hakeen sen. Ostin tän henna-paketin, kun tässä luki, että voimakkaan punainen. Ja mähän kuvittelin, että se on sitten oikein punainen. Mutta henna on laitettu ennenkin, niin sehän on oranssi. Mutta ei mitään. Mä olen tottunut jo tähän väriin. Eli mä oon pari kertaa tästä värjännyt ja tässä pussissa on niin kuin, että tää riittää kahteen väriin. Mutta oho, enpäs kauheasti pöyhi, sieltä tulee jauhoa. Mutta koska mulla on näin lyhyet, niin toi riittää tosi moneen. Tosi moneen. Mullahan on ollut pitkät hiukset, mutta nyt ne on lyhyet ja kasvatan takaisin. Tän Schwarzkopfin samppoon mä oon saanut jostakin boksista, kauneusboksista. Ja tää on ihan, mä vaan siis käytän tätä hiusten pesemiseen. Samppoilla ei ole mulle oikeastaan merkitystä, paitsi silloin kun mä värjään jollain muulla kuin hennalla. Niin silloin mä ostan yleensä Sunsilkin sitä punaista samppuuta ja hoitoainetta. Eli tää on tällä hetkellä käytössä. Sitten mä voitin jossain vaiheessa yhdeltä Oriflame-myyjältä tämmösen. Tässä on vehnä ja kookosöljy, niin samppoa ja hoitoaine. Näitä on käyttänyt. Ja mitäs muuta? Onko tuossa nyt muuta samppoota? Tämä on varmaan jostain. Tämä on joko tullut joltain, tai sitten mä oon ostanut tämän kirpparilta. Bedheadin samppo. Bedheadin tuotteet on hyviä. Tai Tigi. Tigihän tämä kaikkea nyt sitten tämä itse merkki on, mutta sitten sen alla oleva Bedhead, mutta tätä käytän joskus samppoona. Et samppoolla ei ole mulle sillain tällä hetkellä merkitystä, mutta jos tosiaan värjään muulla kuin hennalla, niin sitten on niinku värjätyille hiuksille sopivaa samppoota ja hoitoainetta. Mutta se, mikä mulla on niinku tärkeämpää, on se, että kun mä pesen, niin mä en välttämättä joka kerta pese samppoolla, mä saatan laittaa hoitoaineen ja sitten hiusnaamion. Tää on ton Avonin Advanced Techniques Treatment, eli siis ihan hiusnaamio hoitaa hiuksia. Ja täällä on yleensä nestettä pinnalla mulla aina, koska mulla on lattialämmitys tuo suihkussa ja tää on siellä lattiakorissa, niin täällä on aina nestettä pinnalla, mutta tämän laitan, eli mä pidän jos mä käytän samppua, niin pesen samppoolla, sit hoitoainetta pidän useamman minuutin, sit laitan tämän ja pidän tätä useamman minuutin. Näissä yleensä taitaa olla just joku 50 minuuttia se aika, mutta annan olla kauan. Ja jos en käytä samppoota, niin sitten pistän joko hoitoaineen ja naamion. Tai vaikka pitkään pidän hoitoainetta. Siis se hoitoainekin toimii naamiona, kun sitä pidät pidempään. Mut mun pitkien hiusten kanssa ne hiukset oli niinku parempi kuntoiset, kun mä ruokin niitä aina hoitoaineella ja naamiolla. Tää on ihan hyvä naamio. Iso purkki. Mä en nyt muista, oliko tää joku 7 euroa jotain. Eli ihan sitä samaa hintaa, mitä kaupassakin on ne naamiot. Nyt tuli jostain boksista tuli tää kookos ja viikuna, kookos ja viikus, meinaan aina sanoa näin. Tässä on kookosöljyä ja murumuruvoita. Tämmönen hiusnaamio, ja tää oli vähän liian nestemäinen, eli tää tää oli liian valuvainen, koska mun mielestä naamion pitää olla semmonen niinku naamio, eli paksumpaa. Tätä kului ihmeen
paljon. Mä kyllä taidan laittaa vähän liikaa myös näihin, koska mä oon tottunut niihin pitkiin laittaa, ja se on jotenkin jäänyt, niin laitan paljon. Mutta tuntuu, että ei tää niinku, tätä meni ihan hirveästi. Kyllä nämä hiukset ihan hyvältä näyttää, tätä käytin viimeksi. Niin ihan hyvältä nämä näyttää nyt näin, että on näissä niinku kiiltoja semmoista. Mutta se on niinku se mun toi hiustenhoitosalaisuus. Olikos mulla täällä? Mulla piti olla täällä. Ottakaas, mä nyt koko ajan. Ei, oli mulla. Hoidon, kun pesun jälkeen, voi että täällä on tota hennaa nyt pöydällä. Pesun jälkeen mä laitan tämmöstä We Are Paradox. Tää on boksista tullut, Saana vei multa toisen, en ole muuten Saanalta kysynyt, että mitä on tykännyt pitkille kiharoille, luonnonkiharoille, hiuksille. Tää on kolme yhdessä, tätä voi käyttää hoitoaineena, naamiona tai sitten pesun jälkeen. Mä oon laittanut pesun jälkeen viimekskin, niin kun sitäsin, kun olin käyttänyt samppoota, mä käytin näitä viimeksi. Samppoota, hoitoainetta, naamioa ja sitten tätä hieroin käsiin ja levitin hiuksiin. Tosi riittosa. Tää on loppumassa mulla tää Melusin Paris. Tää on hiusöljy, tää on tullut kans jostain boksista. Tää on kans hyvä ollut, ravitsee tosi hyvin hiuksia. Ja sit tätä ei laiteta niinku, ei hierota niinku päänahkaa vaan niille pitkille suortuville. Eli en ole näihin hiuksiin kauheasti käyttänyt, en muista onko kertaakaan. Tämä on melkein loppu, että voisi kyllä käyttää loppuun tuossa joku päivä. Kun, niin ihan siis sitä nyt voit pistää hiuksiin, vaikka ne olisi kuivat, niin sä voit näihin latvoihin ja pituuksiin sitä hieroa. Eli siis käsiin pikkusen ja sit meet hiuksia läpi, niin tosi pienellä määrällä pääsee eli siis suosittelen hiusöljyä ja sitten toi naamio, melkein mikä tahansa naamio, kun sä niin kun noita mitä kaupoissakin, niin annat kauan olla, niin ainakin minä oon saanut hiukset voimaan hyvin. Ja mulla on se, mä oon siinäkin onnekas, että mulla ei oo hilsettä, mulla on nuorena ollut, mutta ei oo, mulla on vaan niin kun hyvä iho joka puolella. Ja se millä mä pistän sitten mun punkkaritukan. Nyt saatan pikkusen yrittää jotain tämmöistä tukkaa pitää, jossa on tämän pysyyn jollain aineella. Ehkä hiukan voi pistää liimaakin, kun pistää kevyesti. Tämä on ihan se on, että tämä haisee liimalle. Schwarzkopfin Got to Be. Mä en ole varma, onko tämä on varmaan vanha kuosi, koska mä löysin tämän joskus, oliko tämä -30 vai -50 jossain kaupassa. Mä nappasin tämän ja mulla just loppui se edellinen. Eli se ensimmäinen. Tämä on tosi riittosa ja tällä saa hiukset siis todella hyvin pystyyn. Ja tämä kestää kyllä sitä niin kuin pientä vettä, mutta jos sä nyt jää oikein kunnon rankkasateen alle, niin ei ne hiukset pystyssä ole. Mutta tietysti kun ne kastuu, niin se laimeneekin se siinä, etkä saa sillain siinä saa. Mutta siis pientä vettä kestää. Nukkuminen tietysti täältä, mulla on aina se on hierontunut tynyliinaan sitten, niin on joutunut aina niskan takaraivon laittamaan uudelleen. Mutta siis tää on ihan älyttömän hyvä. Tää todellakin liimaa. Että tämmöstä mä käytän nyt. Ja sitten tilailen tosiaan Avonillakin, kun on monenlaisia noita hiustenhoitot. Tuotteita, niin just jotain suihkeita, just öljyn korvikkeeksi, jotakin suihketta suihkin ja näin, kun mulla oli pitkät hiukset. Mutta tällä hetkellä käytössä on tämä tosiaan ihan niin kuin pestyihin hiuksiin. Mutta tämmösiä mä käytän. Mun suosikki on ollut toi tosiaan samppoosta ja hoitoaineesta se Sun Silk punainen. Mutta sitten nämä naamiot, niin mikä tahansa mikä on kunnon tämmöinen niin kuin, tämmöistä paksua voidetta, niin kelpaa.
kelpaa mulle. Eli tota, ihan tuolta kaupastakin kyllä. Mä vetelen se nyt tuohon, tuskin tekee pahaa. Nyt vaikka hän on toi pikkunen määrä, mitä oli, niin mieluummin hiuksiin sitten. Kiitos, kun jaksoit katsoa tänne asti. Mulla tosiaan on toi hiusnaamio se, mikä on mulle tärkein hiustenhoidossa. Miten sä hoidat sun hiuksia? Palataan.